Terve taas kaikille. Nyt olisi vähän tämmöistä mitä päivitysasiaa. Mä tosiaan menin nostamaan tämmöisen uuden pärrään, eli se on siis kyse niin Derby Senda vuosimalle 2002. Ostin tän tos, olisiko sitä nyt parisen viikkoa. Aika lailla vai 3 viikkoa. Joo, aika lailla sen verran, mutta tässä nyt tosiaan pahoittelen, kun ei tullut video taas niin kuin pitkään aikaan, kun niin mulla niin oli lentänyt tuosta kypärästä, niin tuo GoPro on telinen vissiin mäkehe, johonkin vaiheessa en tiedä yhtään mihinä vaiheessa, mutta luen kiitos, että GoPro on silloin kiinni, nimittäin se on lähtenyt irti siitä, niin olisi vähän kusisempi homma, jos olisi GoProkin lentänyt mukana. Ja tosiaan, se toinen ilmus juttu, että kiitos nyt kaikille, sitten 300 tilaajaa tuli täyteen tuossa. Olisiko sitä 1,5 viikkoa, kun viikko aika lailla. Joo, viikko sitä ne on, kun tuli 300 tilaajaa täyteen. Ja iso kiitos kaikille. Ei enää käsityksessä enää riitä, että 300 ihmistä, niin kuin 300 ihmistä rivis, niin onhan se ihan helvetisti. Mutta tosiaan tässä nyt vähän pientä väitysvideoa nyt, niin Fantikki on tuolla. Se nyt menee aivan niinku osihin tässä talven aikana. Sitten mä tein sitten erikseen projektivideon. Tässä nyt huomattiin tässä ihan päivän sitten, että tässä on tämmönen pikku vika, että sä painat tämän perän alas näin. Tästä näin. Tuo perä ja alas. Siellä on vissiin linkunlaakerit vähän huonossa hapes, niin se ei palauta enää. Pitää aina vetää näin ylös tämä perä. No tosiaan, se nyt menee siitä aivan osiin. Siitä tulee projektivideosta eriksensä. Ja tässä nyt sitten tämä Derby, niin jos nyt tosiaan varmaan joku kysyy, että mikä tekniikka, mitä tekniikka tässä on, niin tässä on Enoxin putki, Leovinsin änkällä, Emmetin hieno kotarin Leovinkkeli, hieno. Sitten tämä pytty, tämä joku CR4R, joku pytty, ei hajuakaan mikä on. Sitten tässä on 11.65 välit, ja suutinta mä en yhtään tiedä, enkä nuota mitään muita, nuotasan tiedän. Että on tosiaan tullut tänkaan niin paljon vielä vietettyä aikaa, että joku, mitähän täällä olisi ajettu, joku 150, ei 120 kilsoa aika lailla, niin omia kilsoja tullut tähän värkkiin, mutta niin kuin hintalautosuhteelta aika hyvä värkki, että hyvin on pelannut ja ei mitään kovempia moitteita ole tullut, että vähän on tuossa ollut, että väällä tuntuu, että tehot katoo ja tämmöstä, mutta niin ne on ominaisuuksia. No eihän derbys voikaan olla mitään vikaa, jos ne on vaan ominaisuuksia. Ikinä tulee lisää vikoja, aina tulee vaan lisää ominaisuuksia. Mutta tässä nyt tosiaan tällä nyt sitä ajelen talve tästä. Tuloo kans ajopätkää ja semmoista se Fantikista tuloo eriksensä niitä remppapätkiä ja mitä kaikkea tässä nyt tuloo sitten tehtyä tässä nyt talven aikana. Joo. Ei kai siinä sitten. Kiitos, kun olette nyt näin niin kuin tukenut mun kanavaa. Ja näin 300 tilaa ja se on oikeasti mulle aika pirun paljon, että oikein paljon kiitän tästä. Mutta se olisi sitten seuraavaan kertaan. Morjens.